Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Johannes Jauhiainen, tänään tappio Vaahteramaljassa. Tuloksena henkilökohtaisesti useampi kiinniotto ja hieno touchdown. Minkälaiset terveiset lähtee täältä Kuopioon? No, kiitos tosi paljon kaikille faneille. Meillä oli hieno kannustusjoukko täällä mukana ja tosi kiva pelata, kun on tuttu ihmisiä katsomassa ja vähän vähemmänkin tuttuja, mutta kannustaa kuitenkin, niin erittäin hieno kokemus. Oliko päävalmentaja ja Utriainen niin keksinyt mitään uusia lääkkeitä, miltä pyrittiin Roosters-puolustusta lähteä murtamaan tällä kertaa? No, kyllä me kokeiltiin vähän uutta siinä peli edetessä, mutta niin kuin tulosta alun näyttää, niin ei tällä kertaa toiminut, mutta ei auta kuin ottaa katseet ensi kauteen ja lähdetään varmaan haastamaan Roostersia ensi kaudella kyllä sitten taas ihan uusilla kujella. Minkälainen tunnelma jäi täältä Telia-areenalta tänään? Joo, ihan niin kuin aiemmin sanoin, niin tosi hieno pelata omalla uralla henkilökohtaisesti niin isoin peli, missä on pelannut ja ei jättänyt kylmäksi. Kiitoksia Johannes Jauhiainen.